Moi taas kaikille ja tervetuloa CO2 Tactical-kanavalle. Mun nimi on Jimi ja tänään puhutaan enemmänkin ampumaharrastuksen aloittamisesta ja mitä varusteet vois käyttää kun tätä harrastaa yleensäkin. Tää on hyvin yleinen katsaus kaikkea, mutta tästä tulee aika pitkä. Mulla on ihan älyttömästi kaikkea läpikäytävää ja kiitos kaikille, jotka on tilannut kanava. Ihan mahtava juttu, porukka alkaa kiinnostaa, lisää tulee jengiä saada mukaan tähän ampumaharrastuksen seuraamiseen, ehkä aloittamiseen ja varsinkin nämä Les Liiton merkkainten läpikäymiseen sitten myöhemmin videoissa. Mut tänään vähän puhutaan siitä, että kuinka aloittaa ampumaharrastus. No, lähdetään siitä, että helpoin keino on tietysti liittyä ampumaseuraan, paikalliseen ampumayhdistykseen, klubiin, kerhoon. Näitähän löytyy sisäratoja ja ulkoratoja sitten monelta eri toimijalta, mutta kannattaa ehkä oman alueen ampumaseuraa olla yhteydessä ja katsoa netistä vaan ihan googlata, että missä voisi alkaa harrastamaan. Sillä tavalla pääsee helpoiten alkuun. Sä et tarvi ostaa mitään merkkaimia tai aseita, riippuu mitä haluat harrastaa ja eikä mitään muutakaan varusteita. Silloinhan seura tai yhdistys niin tarjoaa sitten tai vuokraa sulle mitä sä tarvit ja maksat tietysti siitä sitten jotain. Kannattaa katsoa tämä asia ensimmäisenä, mikäli ei ole ihan varma, että olisiko ampumaharrastus mieleen. Siinä pääsee kokeilemaan sitten ja siellä on varmasti asiantuntevaa neuvontaa paikan päällä. No sitten toinen vaihtoehto on tietysti lähteä reserviläistoimintaan mukaan. Mä kannustan kaikkia siihen. MPK tarjoaa tosi hyviä koulutuksia, kursseja reserviläisille ja sinne voi osallistua muutkin myös. Et kannattaa käydä tsekkaa netistä MPK-kurssit. Löytyy kaiken näköisiä asekoulutuksia, ampumakoulutuksia, ihan aloittelijasta sitten semmoisia, jotka on harrastanut kauemminkin. Ja tänään nyt kuitenkin käydään läpi tätä, kuinka voisi aloittaa omaehtoisesti tämä ampumaharrastuksen. Se riippuu tosi paljon siitä, millä sä oot ajatellut ampuvassa. Tässä on aika oleellinen juttu tänään se, että jos sä oot siirtymässä myöhemmin ruutiaseisiin, niin ehkä sillä millä sä harjoittelet ampumista on aika oleellinen millä sä aloitat. Mulla on tässä esimerkkejä pöydällä aika paljonkin. Lähdetään nyt siitä itse tärkeimmästä, eli suojalasit. Aivan ehdoton. Koska mä en tiedä mitään merkkainta tai ilma-asetta tai airsoft-asetta, paintball-asetta, ruutiasetta, millä ei saisi näköä pois kun silmää osuu. Eli kyllä kaikissa näissä ampuma-aseissa on ne sitten ruutiaseita tai ei, niin on se riski, että saattaa vaikka näkö mennä, kun se tuohon silmään mukavasti osuu. Jos ei iteltä, niin joltain muuta sitten tai kissalta. Että olkaa siinä nämä on ihan ehdottomat. Löytyy erilaisia linssejä, löytyy keltaista, punaista, läpinäkyvää, tummentavaa, riippuu ihan missä ympäristössä meinaat ampua. Mutta peruslasit, kirkkaat, maksaa ehkä 10, löytyy joka huoltamolta periaatteessa melkein. Jonkinnäköiset suojalasit ehdottomasti. Sitten seuraavaksi kuulosuojaimet. Riippuu tietysti siitä, minkälaisella aseilla meinaat ampua. Mikäli sulla on ruutiaseharrastus tarkoituksena jatkossa tai aloittaa, tai sulla ei ole, niin kaikki tietää, että silloin kuulosuojassa on tosi tärkeä. Ihan ehdottomasti jonkinlaiset. Ne voi olla ierit, ne voi olla kuppikuulokkeet, ihan mitä vaan vastamelu, aivan sama. Mutta silloin täytyy olla kyllä jo, jos haluaa pikkusen suojata kuuloa, koska radallakin voi olla vaikka kuinka paljon ampuja yhdellä kertaa, että sä et välttämättä siellä yksi ole. Ja totutella siihen käyttämään sekä suojalaseja että kuulosuojaimia, mikäli sä meinaat siirtyä esimerkiksi practical-ammuntaa, reserviläisammuntoihin, näihin. Siellähän sitten näitä varusteita on enemmänkin ja näihin saa uppoa tosiaan rahaa just niin paljon kuin haluaa. Ei pelkästään siihen millä sä ammut, vaan kaikkeen muuhun. Mutta kuulosuojaus tosi tärkeä.
Hyvä juttu. Selvä. Lähdetään katsoa sitten vähän jotain muuta. Tuossa oli nyt nuo kaksi tärkeintä, mutta sitten niin se merkkain. Mulla on jälleen kerran kaikki merkkaimet tyhjennetty, mitä tässä pöydällä on. Se ehkä ihan tähän kuvaan näin, mutta tässä on aika paljon. Eli jonkinnäköinen merkkain tai ase, millä lähdet aloittelemaan. Mulla on tässä nyt esimerkkinä Glock 17 Airsoft. Mun mielestä niin kuin pelkässä kuivaharjoittelussa silloin se ase ei tarvi olla täysin realistinen. Mitä realistisempi se on, sen parempi. Mutta sanotaanko, että anteeksi. Meni jotain kurkkuun. Tosiaan ykkösellä väännään videot, älkää ihmetelkö, nämä on vähän erilaisia. Mut joo, tässä on esimerkki nyt sitten Airsoft Glock 17 kuula-ase. Ja mulla on tässä vieressä tää T4E-merkkain, joka on sitten taas less lethal. Ja kun näitä vierekkäin vertaa, niin huomaatte heti, että koko on lähes identtinen. Kotelot toimii yhtä lailla. Ainut ero vaan, että tässä Airsoft-versiossa ei ole niin samaa tuntumaa, sanotaanko näin. Että tässä on niinku lippaa vapaasti löytyy. Eli voit kuivaharjoitella lippavaihtoa. Esimerkiksi otetaan toi pois. Täällä on liikkuva luisti. Tosin tämähän on muovia. Niin tää ei niin realistinen. Joo, lukkiutuu taakse kylläkin. Mikä on ihan mahtava juttu. Ja ei tästä nyt oikein muuta voi sanoa. Mulla on tuossa näköjään kuulauli täällä. Nää on siitä vähän huonoja. Nää kuulat saattaa niinku lähteä mihin sattuu näissä. Mutta joo. Toimii ja pystyy harjoittelemaan kaikkea mitä tarvii. Tuli yskä justiin huonompaa aikaa. Okei, eli Airsoft. Jos sä alat harrastamaan Airsoftia ja haluat halvan vaihtoehdon, niin ehdottomasti täällä voi ampua pienemmissäkin tiloissa. Ei kylläkään ihan ehkä 10 neliön kämpässä, mutta sanotaan, että sulla 7-8 metriä alkaa etäisyyttä, niin näillä voi ampua. Totta kai pitää aina ottaa ampumissa huomioon, mitä on siellä sun maalin takana, mitä on sivulla ja niin poispäin. Ympäristöt pitää kuitenkin olla tietoinen, mitä kaikkea löytyy ja mitä liikettä ja muuta. Kyllä mä ehdottaisin, että kaikki aloittaa ampumisharrastuksen, jos sä meinaat tehdä sen omissa oloissa kotona tai jossain omalla tontilla tai muuta, niin ehdottomasti tilaa pitää vähän olla. Varsinkin sitten kun lähdetään practical ammuntaan, missä liikutaan enemmän. Ja tässä kanavalla tulee sitä paljon enemmän, koska mä oon itse harrastan sitä ja suosittelen kaikille muillekin. Joo. No sen verran vielä tästä merkkaimesta, että vaikka tää on Airsoft-ase, niin tosiaan nämä kotelot esimerkiksi toimii ihan kaikki lähes, koska tää koko on identtinen. Paino on eri tietysti ja sitten tää tuntuvuus, tää on muovinen. Tää ei ole mun mielestä siihen hyvä, mutta tuollaiseen ampuma-asetoon, otteeseen, kaikkeen muuhun niin toimii ihan loistavasti. Tää riittää kyllä ja hinta ei varmaan monta kymppiä nämä halvimmat. Tää nyt sattuu olemaan vähän parempi, tää on Tokyo Maru Airsoft-ase, niin tää on vähän parempaa tekoa, tää on Glockin lisensoima. Mut joo, tässä on hyvä esimerkki, mulla on ihan aito Glockin lipas tässä näin vertauksena. Koko on lähes identtinen.
Ja sen takia tää on ihan loistava harjoitusase. Okei, mutta sitten lähdetään katsomaan vähän tarkemmin tätä toista vaihtoehtoa, mitä mä pidän parempana. On nämä T4-aseet, merkkaimet. Mä aina puhun aseista, mutta merkkaimet. T4E on Training for Engagement, lyhennys siitä. Ja nämä merkkaimet jäljittelee ruutiasemaailman versioita niin kuin todella hyvin. Mä en tiedä mitä mua kuivaa tänään suuta. Antaakaa anteeksi siitä. Varmaan tulee muutama kommentti siitäkin. Mut joo. Okei, eli nämä on tosiaankin niin painoltaan, muotoilultaan, kooltaan täysin identtisiä. Esimerkiksi ruutiversio. Ainoa mikä tässä on ero, niin lippaat nyt sitten on vähän erilaisia. Näihin tulee toi hiilihappo tänne lippaaseen ja tää lipas on aika painava itse asiassa. Ja näitä mä en heittele ehkä samalla tavalla kuin tavallisia lippaita. Näitä voi viskoa niin kuin lystää. Ne ei kyllä hajoa mihinkään. Näitten CO2 lippaiden kanssa kannattaa olla vähän varovaisempi. Kaikissa Les-liitolaseissa ei ole lippaassa toi CO2 eli kaasu, niin mutta tää on todella hyvä vaihtoehto ja tätä esimerkiksi käyttää niin kuin viranomaiset harjoittelu aika monessa maassa. Tässä tosin kaliberi on 43, eli tää on nimenomaan siihen harjoitteluun soveltu oikein hyvin. Ja löytyy sitten koteloita ihan yhtä lailla, että vaikka sulla on lamppukin tuossa, niin valaisin, niin löytyy koteloita näille. No, nyt lähdetään sitten katsomaan vähän enemmänkin sitä puolta, että jos haluatte, nämä on nimenomaan nämä kaksi ensimmäistä on siihen, että jos te haluatte realistista harjoittelua ja pyritte myöhemmin ehkä kokeilemaan ruutiaseilla, niin nämä varsinkin tämän T4E-sarja, niin kannattaa tsekata netistä. Näitä on merkkaimia erilaisia, löytyy esimerkiksi MMP9 vissiin ja mä en muista mitä kaikkia muita tämän Glockin lisäksi. Nimenomaan käsiaseita, merkkaimia. Ja sitten jos haluaa lähteä sinne Airsoftin puolelle tai ilma-asepuolelle. Ilma-asepuolelta mä en ehkä niinkään tiedä, onko näitä replikoita olemassakaan kovin paljon. Ne on ehkä enemmänkin sitten näitä kuula-aseita. Eli Airsoftiin tarkoitettuja. Mutta niin kuin ampumaharjoittelussa on anteeksi. Niin mun mielestä hirveän oleellista, että se olisi niinku realistinen se toiminta. Eli esimerkiksi tuo luisti liikkuu koko ajan. Näissä on blowback-toiminto, mikä mahdollistaa sen, että se luisti liikkuu joka laukauksen jälkeen. Antaa vähän enemmän sitä tuntumaa siihen ampumiseen ja sitä realismia. Vaikka rekyyli ei tietenkään vastaa ruutiasetta. Mutta sitten jos haluaa ampua vähän isompaa kuulaa, niin löytyy tätä 50 kaliberista esimerkiksi. Se on ihan hyvä vaihtoehto. Siinä on pikkusen enemmän voimaa tietysti takana ja itse on vähän siirtynyt pois tuosta 50 kokonaan, koska ne voisi tehdä vähän ehkä realistisempia sitä kaliberia. Sitten on tää 68, ehdottomasti paras teholtaan. Ja tällä kun ampuu, niin on sitä tuntumaa jo siinä mielessä. Tää on pisteellä X68. Nimikin sanoo 68 kaliberin kuula. Ja tähän saa vaihdettua esimerkiksi piipuja, laittaa jatkoa ja saa vaihtaa perää. Tänne saa pullotukin 88 grammasen jos haluaa. Tästä voi periaatteessa tehdä pitkä versio mikäli niin haluaa. Tosi paljon. Ja näitä löytyy muitakin. FSC First Strike esimerkiksi. Grimberg.
On semmoisia merkkejä, mistä löytyy näitä merkkaimia, mitä voi alkaa sitten rakentamaan ihan kunnolla, jos haluaa. Se on yksi osa tätä harrastusta myös, että tästäkin voi tehdä pitkä karbiiniversio ihan helposti, jos vaan haluaa. Ei mikään ongelma. Maksaa tietysti pikkusen enemmän. Et kyllä se on, että mitä laadukkaampiin mennään, niin se hinta nousee. Et jos sä halvimman Airsoft-pistoli saat, sanotaan nyt vaikka 50 €, tommonen varovainen, niin nää mennään jo sitten niinku useampaan sataseen. Mä en nyt erikseen ala mitään merkkiä mainostamaan. Me käydään niitä läpi sitten myöhemmin. Toivottavasti teitä ei haittaa mun yskiminen. Tänään on nyt jostain syystä tosi kuiva kurkku. En tiedä mistä johtuu. Mut joo, tää oli tämmöinen. Eli itse mä lähtisin, niin kun, että mä toivoisin, että kaikki merkkaimet olisi 68 kaliberisia. Ensinnäkin se teho on aivan toista luokkaa kuin näissä 4/3. Näissäkin on hyvä, mutta mä haluaisin, että ne rehtäisi mielellään 6/8. Katsotaan, tuleeko niin käymään. Nyt on tulossa uusia merkkaimia. Tässä on justiin käynnissä Shot Show 26 Vegasissa. Ja siellä on paljon näitä Les Lethal merkkaimia esimerkiksi. Et pitää katsoa vain mitä uutta on tulossa. Ja mä oon muutama tiedäkin. Tästäkin on tulossa toinen versio. Mutta milloin se julkaistaan sitten niin myyntiin asti, niin siellä voi mennä hetken aikaa. Okei, nyt puhutaan näistä varusteista kuitenkin. Sitten kun lähdetään pitkää asetta, mikäli sä alat sitä harjoittelemaan, niin totta kai tommonen platformi on se yleisin ja se tulee yleistymään. Meillä puolustusvoimissakin siirrytään AR-pohjaiseen rynnäkkökivääriin. Ja kyllä mä sanoisin, että ei oikeastaan kannata miettiäkään mitään muuta. Nämä on aika paljon saman tyylisiä. Ja jos haluaa realistista harjoittelua, niin mulla on tässä esimerkki. Tää on mun suosikki TMC Elite 15 ja tää on Tip Manorsin valmistama. Ne valmistaa myös ruutiaseita. Tässä on se hienous, että tässä on kaikki AR-pohjaisia nämä osat melkein. Että sä voit vaihtaa kahvat, kaikki muut täältä. Ja tää jäljittelee kyllä niin paljon AR-15 kuin vaan voi. Tässä on lähes kaikki toiminnot samoja. Ja sen takia mun mielestä tää on hyvä harjoitusase. Sen lisäksi tänne voi laittaa hopeapullon perään suoraan, joka antaa tehoa paljon enemmän. Ja pieni adapteri väliin esimerkiksi. En lähde ruuvaamaan tätä sen kummin. Katsotaan näitä tarkemmin myöhemmin. Niin sinne meneekin sen jälkeen 88. Että tää on nää osa merkkaamista on alun perin tarkoitettu paintball-aseiksi, mutta nämä mahdollistaa kovien kuulien ampumisen, teräskuulien, teräskumikuulien, jopa muotoiltujen projektien ampumisen. Ja näissä on kaikki tulimuodon valinnat sun muut. Osassa on ambidex, että se on molemmin puolinen. Tässä ei ole nyt kuin tällä puolella. Mutta toiminnot on todella lähellä oikeeta ja silloin sä pääset harjoittelemaan sitä aseen manipulointia, ampumista, lippaanvaihtoa, kaikkea niin kuin tosi hyvin. Tästä tulee pitkä video nyt, koska mä jorisen paljon muutakin kuin mitä mun piti. Otetaan tosta esimerkiksi lipas, niin se näkee heti, että tää on niinku muotoilultaan tosi paljon sama kuin AR-15, sanotaan nyt joku merkkiä sanomatta. Ja täällä on tää lippaan vapaasti sitten tässä näin. Ja tällä pääsee treenaamaan tosi hyvin pitkiä aseiden ampumista. Nimenomaan sitä aseen manipulointia. Ja tässä on mulla vieressäni aito ruutiaseen lipas.
niin näette, eipä näissä paljon eroa näe. Että ovat kestäviä ja nämä viritetään sitten erikseen, mutta kaiken näköisiä löytyy. Sitten on näitä helpompia versioita, mikäli sä et välttämättä halua lähteä sitten niinku ruutiasepuoleen myöhemmin. Tää edellinen oli nimenomaan siihen tarkoitukseen, että saa sen tuntuman niinku ampuma-aseeseen. Tietää jo, nämä painokki on, nämä on itse asiassa melkein niin kuin täysin metallia tääkin. Lähes kaikki. Tässä ei niinku komposiittimuoviosia taida olla ollenkaan. Niin nämä on tosi kestäviä ja nämä painaa, nämä ei ole mitään kevyitä. Sitten oli tosiaan tää TC68. Tää on hyvä vaihtoehto siihen, jos tykkää helposta ampumisesta. Ja tästä ei nyt oikein mitään pahaa sanottavaa. Tässä on sarjatuli myös. Ja samalla tavalla on lipas Magfedi tää ja täällä pystyy aika hyvin harjoittelemaan. Ja nyt vaan tää on helpompaa ampumista. Tässä ei tarvitse mitään muuta kuin lyö uusi lipas kehi ja tule valitse, mikä on molemminpuolinen, niin ei muuta kuin tulimuotoa ja antaa palaa. Tässä on ääntä sitten taas aika paljon enemmän. Tää on myös 68 kaliberin niin kuin tuo äskeinen. Niin, näissä on ääntä, mutta tää painokin on jo tää on todella realistinen verrattuna ruutiaseeseen. Ja tosi muokattavissa kans. Kannattaa vähän katsella noita, niin kuin, että millä sä haluat aloittaa ja mikä on semmonen mieluinen. Kyllähän sen tietää siitä, että miten sitä asetta manipuloida tai merkkainta, niin kuinka paljon sä haluat niin kuin, sitä harjoitella. Mä kannustaisin siihen, että mahdollisimman realistista hakee, mikäli myöhemmin meinaa ampua ruutiaseella esimerkiksi. Mutta joo, se on vähän oma valinta. No sitten näitä muita varusteita, mitä tässä ampumaurheilussa yleensäkin tarvii, niin mä suosittelen kaikille jonkinnäköisiä hanskoja. Koska niin, se on vähän kaksi eri asiaa ampua hanskat kädessä ja ilman. Ja mikäli sä oot ulkona, niin kyllä se on hyvä harjoitella niin kuin käyttää näitä funktioita niin kuin yhtä lailla hanskojen kanssa kuin ilman. Siinä on aikamoinen ero tuossa otteessa. Ja se ei yhtään niin kuin haittaa vaikka opettelisi, niin kuin, koska esimerkiksi lipasin kaari täällä näin, sulla on pienempi tila siihen päästä ja se on pikkusen hankalimpaa. Kannattaa harjoitella hanskat kädessä, niitä ei tarvitse välttämättä ostaa, ne voi olla vaikka puutarhahanskat sitten ihan yksi lysti. Mutta opetella vähän sitä myös, että hanskat kädessä on pikkusen vaikeampi manipuloida näitä aseita ja käyttää ja niin poispäin. Okei, no sittenhän, niin kuin mä sanoin tuossa alussa, niin näitä varusteita tähän ampumaharrastukseen niin on just niin paljon kuin ikinä vaan haluaa siihen rahaa laittaa. Että mä sanoisin, että jonkinnäköinen merkkain tai ase, jos mennään ruutipuolella, ampumalasit ja kuulosuojaimet, siinä on ne tärkeimmät. Tai sitten meet ja vuokraat, käyt kokeilemassa ja niin poispäin. Se on yksi vaihtoehto. Sitten lähdetään katsoa vähän mitä muuta löytyy. Mä sanoisin, että jonkinnäköinen ampumavyö on hyvä olla. Se ei ole pakollinen. Nyt heiluu koko mun kamera. Mut joo, ei ole pakollinen, mutta on hyvä harjoitella lippaanvaihtoa esimerkiksi. Sulla on lipastossa, onko se sitten liivissä tai vyöllä. Voi olla esimerkiksi taskut. Jos sä opit siihen, että sulla on taskussa aina varalipas esimerkiksi, ei siinä mitään. Se onnistuu kyllä. Se on ihan, niin kuin mä sanoin, näistä ei mikään pakollista. Mutta kyllä nämä on ihan hyviä nämä kaiken näköiset vyöt ja muut. Ne antaa vähän tukea tuonne ristiselkään esimerkiksi. Ja
hyvä olla tuossa lipasta mukana. Ja varsinkin sitten kun lähdetään SRA-ammuntaan ja tuohon practicaliin, niin siinä aika usein porukka sitten tuunaa kyllä viimeisen päälle. Se on melkein niin kuin lähtis varusmiespalvelukseen, kun katsoo mitä kamaa porukalla päällä. Mulla on itselläkin kaikki kyllä ja tykkään siitä, että voi vähän vaihtaa. Mut joo, ehkä jonkinlainen vyö. Ja sitä vyötähän nyt voi käyttää monella tavalla. Mulla on tässä esimerkkinä tämmönen sisusvyö, minkä saa tänne. Se tukee sitten taas paljon enemmän ristiselkää ja se tekee pehmeämmäksi tän ja tukevammaksi. Se on vain yksi vaihtoehto. Heitetään tuonne mäkeen. Ja noissa nyt aika monessa on tuo palssi tai laserleikattu jonkinnäköinen tällainen, mihin voit pujottaa sitten taskuja ja muuta. Ja siitä tuli mieleen, että jonkinlainen dumppitasku on hyvä olla. Se on yksi vaihtoehto. Ei ole pakollinen tämäkään, mutta kun sä laitat vyöhön kiinni, heität ton taakse, sinne on helppo viskata sitten tyhjät lippaat makasiiniin esimerkiksi. Käytetään paljon Airsoftissa näitä ja varmaan paintballissa ja noin muutenkin, mutta kyllähän tämmönen niin dumppitasku on ihan hyvä olla. Ei ole mikään pakollinen. No sit lähdetään siihen, että jos sulla on pitkiä aseita, niin varmaan jonkinnäköistä vyötä tai jonkinnäköistä tukea, olkatukea saat roikkumaan, niin hihnaa pitäisi olla melkein pitkässä aseissa. Sen saat tuohon nojaamaan hyvin ja näitä on joustavia ja näitä on 3 kiinnityksellä ja 2 ja sä saat pikkusen tukea siihen ampumiseen. Kun sä veät itteespäin samalla, saat tarpeeksi kireelle sen ampuma-asennon, niin se pikkusen auttaa tähtäämisessä. Mutta näillä merkkaimilla kun ammutaan, niin me ei puhuta mistään älyttömän pitkistä matkoista. Eli tää ei missään nimessä ole semmoista tarkkuusammuntaa. Se on ehkä sitten ilma-asepuolella ja ruutiasepuolella enemmän. Mutta sanoisin, että jonkinnäköisiä hihnoja olisi ihan hyvä olla. Ei ole mikään pakko sekään. Sitten noista vyöistä se enemmän, että kun lähdetään nyt sitten puhumaan niin kuin mihin tarkoitukseen, niin tässä on esimerkki mun omasta työvyöstä ja turvallisuuspuolella, niin tämähän on ihan kaikkein niin ehdottomin. Tää pitää olla mukava, tää pitää olla kestävä, tää pitää olla toimiva. Kaikkeen muun lisäksi viranomaispuolella sitten tietysti mennään tonne noin, pistään pistooli vielä siihen. On hyvä harjoitella sillä varustuksella, jos sulla esimerkiksi töissä on, että poliisi, rajavartiolaitos, tulli, vartijat, järjestyksenvalvojat, henkilösuojaajat, arvokuljetus. Kannattaa mahdollisesti jonkinnäköistä ampuma-asetta tai varustevyötä. Varustevyö on tosi oleellinen turvallisuusalalla. Ja nyt mä puhun laajasti. Sitten kun mennään sotilaspuolelle niin vielä enemmän. Ja kaikki varusmiehet varmasti tietää mistä on kysymys. Lyö varusteita päälle. Mutta jonkinnäköinen varustevyö ja totutella käyttää sitä mikä sulla mahdollisesti on töissäkin. Ja sitten reserviläispuolella niin nimenomaan harjoitella sillä lailla, että mahdollisimman realistinen varustus kun liikutaan, koska joka kilo mitä sä laitat päälle lisää painoa, niin se tuo sitä realismia siihen oikean elämän skenaarioon liikkumisessa. Se on ihan toinen juttu liikkua niin kuin esimerkiksi ilman luotisuojaliiviä tai sen kanssa. Mikä tulee nyt sitten seuraavaksi. Eli tässä on mulla esimerkki oma työliivi ja täällä on luotisuoja. Täällä on käsikaliberi ampuma-aseet nyt sitten pysäyttää kaikki. Vähän
jonkinnäköisiä taskuja ja että saat pikkusen tavaraa mukaan. Näihin voi sitten tietysti, kun täällä on tää palssi, niin voi kiinnittää ihan mitä haluaa. Voit lyödä radiot tonne ja aivan mitä tahansa oikeastaan. Nämä on niin kovaa muokattuja, että näille voi oikeastaan mitä vaan. Mutta justiin, jos siellä nyt sattuu joku viraamaan, niin olee taustalla ja tietää harjoittelusta, niin kyllähän nämä luotisuojat on nykyään aika lailla kaikilla käytössä. Mikä on tullut niin ihan perussytykset. On hyvä ottaa suoja. Ikävä kyllä siihen joutuu nykyään. Ja se on hyvä harjoitella nimenomaan sillä, mitä jos sulla on työelämässä niin näitä luotisuojaa, niin ilman muuta harjoittelet ne päällä. Et se on kaksi eri asiaa niin olla ilman niitä. Tai ne, 7 kiloa ihan heittämällä nuo. Sitten löytyy näitä reservipuolella. Tässä on mulla hyvä esimerkki, tämä on puolalainen valmistaja. Nää tekee armeijalle suoraan. Sama juttu. Näihin saa levyt sisälle. Näihin saa taskuja. Mulla on täällä esimerkiksi tämmönen reppuversio tää. Nää saa hihnat kaikki. Täällä on saa lippaat jopa tänne sivuun. Täällä on pieniä kuminahajostotaskuja sivuilla ja näin voi lisätä kaikki ottaa pois. Menee vaikka tuplalippaat, näitä taskuja voi vaihella. Tää nyt sattuu vaan olemaan M05 tää väri, mä tykkään tästä Suomen armeijan kuviosta. Kaikkia lisätaskuja ja tosiaan näitä, jos käytätte näitä, niin luotisuojalevyt on tietysti kauhean kalliita. Myönnetään, ne on ihan sikakalliita, mutta sitten löytyy vaihtoehtoja, kun mä löydän täältä pieni hetki. Mulla on niin paljon täällä romua. Niin on näitä kumisia suojalevyjä ja nämä itse asiassa kooltaan täysin identtisiä ja painoltaan. Ja näitä voi käyttää. Tää on semmonen 1,5 kiloa kappale. Nää kun lyöt liiviin, niin saat sitä realistisuutta siihen liikkumiseen. Tää on taas siellä yläpäässä, niin onko tää mitenkään tarkoituksellista. Mutta niin kuin edelleen mä sanoin, niin kaikkia voi pistää rahaa ja on kyllä mennytkin. Mut joo, näitä mä käyttäisin, koska mä en ensinnäkään itse halua rikkoa mun levyjä missään nimessä. Ne ei ole kauhean pitkäikäisiä muutenkaan ja tosi kalliita. Niin tosiaan näitä voi käyttää, näissä en muista hintaa, mutta ihan käteviä. Nää kestää periaatteessa ikuisesti, jos et hyppää kalliota niin näiden päälle, niin kyllä nää kestää. No joo, sitten on näitä kaikennäköisiä taskuja, mitä voi kiinnitellä ja ottaa pois. Ja näitä on tuplana ja eri värisinä ja ihan mitä vaan. Käy äkkiä läpi nää. Sitten on pelkästään tämmöistä harnessia. Tää on tosi kätevä. Tähän saat kiinni palssi, tai tää on laserleikattu, niin tähän saat taskuja kiinni ja tarroja, mitä vaan. Kevyt. Tosi kätevä pitää mukana. Tää on ehkä semmonen yksinkertaisin versio. Jos haluaa pitää jotain, missä kannat lippaa ylävartalossa. Sitten on näitä pienempiä taskuja. Tässä on vaan esimerkkejä, mä heittelen. Näihin menee oikein hyvin niin kuin mitkä tahansa lippaat, ettei se ole siitä kiinni. Se miten ne pysyy on siellä vähän toinen juttu, mutta kun nämä on vyöllä, nämä kiristyy vähän paremmin. Tänne pistää vähän teippiä sisältä tai jotain muuta, niin saa semmoisen. Näissä on tää kammerbandi kanssa, näissä on nykyään kaikissa lipastaskuissa melkein. Niin on sitä joustovaraa, eli sinne voi aika lailla katot vaan AR-15 lipas tai pistolilipas, niin niillä mennään. Tässä on esimerkki M05. Ja sama juttu. On tupla taskulla tai yksinkertaisia. Sitten on semmosia, missä on pistolitasku lisäksi tai 2 tai ihan mitä vaan. Näitä on miljoona vaihtoehtoa. Ei mitenkään tärkeitä, mutta ihan mukavia olla. Sitten viltosuojaliiviä, jos on sama juttu. Kannattaa pitää vaikka se pikkusen
tää on aika kevyt loppujen lopuksi, mutta niinku, jos sellaista työssä käytät niin, ja harrastat ampumista, niin mä suosittelisin kyllä ihan toimii sen kanssa. Sitten on tämmösiä ihan perusliivejä. Näitä on kaikenlaisia, kaiken värisiä. Suojaisen tärkeämmä, eli täältä ylätorso. Ja näihin saa levyt kanssa sisälle. Eli kyllä näitä kannattaa käyttää. Siinä oli nämä tämmöiset varustukset. Sitten jalkineet tietysti. Mukavat jalkineet. Mä sanoisin, sillä ei ole väliä, onko ne lenkkarit, onko ne maiharit vai mitkä ne on. Se on ihan vaan milloin on mukava liikkua. Ja nykyään tehdään aika paljon semmoisia taktisia kenkiä, niin niistä kyllä löytyy tosi hyviä kanssa. Se on justiin se, että kuinka paljon haluaa käyttää rahaa. Ja sitten tietysti löytyy reisitelakkaa. Esimerkiksi voit laittaa erilaisia alustoja, erilaisia kulmia eri koteloille. Satoreitä jos haluat, tai laita kotelo suoraan liiviin, sekin käy. Jos haluat sillä lailla alkaa harrastamaan. Mä haluaisin antaa oman mielipiteeni siihen, että mä pitäisin mahdollisimman realistisena tuon harjoittelun. Elikkä laitat nämä merkkaimet ja varusteet siihen malliin, mitä ehkä oikeasti käyttäisit. Et missä se sijainti on, koska kun lähdetään kuivaharjoittelemaan, niin sitähän nyt ei ihan älyttömästi tarvitse tehdä, mutta sitä pitää ylläpitää. Ja silloin on hyvä tietää, missä ne sun kamat on, kun sä lähdet ottaa. Jos sä vaihtelet koko ajan taskujen paikkoja ja kotelon paikkaa tai mitä tahansa, tähtäintä tai etukahvaa, jotain muuta, niin sä joudut opettelemaan tavallaan uudestaan aina. Paino muuttuu, kaikki muuttuu. Elikkä mä lähtisin siitä, että niinku, voitte pikkuhiljaa niinku, kehittää sitä hommaa. Niinku. Mutta mä sanoisin, niinku, että esimerkiksi valon kanssa harjoittelu on todella fiksu. Et kyllä mä laittaisin melkein valo joka niinku, merkkaimen, mitä mä ostasin. Nämä on käteviä, nämä on tämmöisiä pikaliittimillä, niin voi laittaa ylimääräisen railin pitkään aseeseen, laitat siihen sama valo, että ei se tarvi olla niin kuin jokaisen erikseen. Esimerkiksi. Mut joo, tässä oli nyt nämä varusteet tällä kertaa aika nopeasti. Sitten tietysti nämä kuulat ja muut. Mulla on tässä esimerkkinä, mulla on kalkkikuulaa, mulla on paintballia, mulla on kineettisiä ammuksia ja mulla on lasirikkoja. Nämä kaikki on pelkästään tuohon 68 kaliberiin. Ton lisäksi löytyy muotoiltuja teräskuulaa, teräskumikuulaa. Eli noita ammuksia on tosi paljon näihin Les Lethal merkkaimiin, jota mä suosittelen ja missä tässä kanavalla on kysymys. Ja tosiaan sit sä joudut ostaa näitä hiilihappokapselia, eri kokoisia varmaankin. Pistooli menee yleensä noin 12 grammaset ja eihän näkään ilmaisia ole. Mut jos sä lähdet ilmanpaineella tai sitten Airsoft kaasupistolilla ampumaan, ne on aika hyvin tehty nykyään, niissä on blowback-toiminto. Niin se on aika halpaa sitten, täyttää vaan pullosta suoraan lippaa ja näin. Mutta niin me tullaan puhumaan näistä 68 kaliberin merkkaimista enemmän. Ensimmäinen video tulee olemaan tästä Glock 17 T4E. Tää on Gen 5. Niin, tästä tulee ensimmäinen aseesittely. Mutta ennen sitä me aletaan puhumaan tästä Les Lethal harjoittelun aloittamisesta. Ja nimenomaan näistä tarvikkeista. Ja se tulee olemaan seuraava video. Ensi viikolla tulee. Ja sitten pureudutaan pelkästään tähän Les Lethalin ensi videossa. Koska se on tämän kanavan ehkä ihan päätarkoitus tuoda
tätä uudenlaista harrastusta niin kuin muiden tietoisuuteen, koska mä en ole kovin paljon suomen kielen nähnyt näitä videoita. Siitä syystä mä teen. Ja ihan mahtava juttu, että teitä on kiinnostunut. Ja vaikka mä oon tänään yskenyt koko video, niin toivottavasti jaksatte katsoa loppuun asti. Ei tarvitse soittaa ambulanssia. Mut joo. Eli laittakaa kommentteja, mitä olette mieltä tästä harrastuksesta tai ampumaharrastuksesta yleensä. Onko teillä kokemuksia? Mistä syystä tilasitte kanavan? Se on ihan mahtava juttu tietää. Oletan, että hieman kiinnostaa tämä aihe jollain tavalla. Toivottavasti mä saan semmoista sisältöä tehtyä, mikä teitä kiinnostaa. Ja mulla on jo pitkälle suunniteltu, mitä kaikkea tulee. Mä oon tällä hetkellä tosiaan rakentamassa ampumarataa ja sitten tulee ihan makea. Saatte nähdä oikeasti, mitä nämä tehot näillä on, näillä merkkaavilla. Ja että nämä ei tosiaan ole mitään leikkikaluja. Ja sen verran voi näistä jo sanoa, että mulla on niin paljon näitä merkkaimia loppujen lopuksi, että sillä tekee videota vaikka kuinka hirveästi, mutta mä en halua niinku sen ajan tekemisen vuoksi tehdä, vaan mä haluan joka videossa tuoda vähän jotain eri asioita niinku ilmi, ettei mene niinku samantoistamiseksi. Se olisi tosi harmi. Mut joo, pistäkää palautetta, miettikää mitä olette harrastusta aloittanut vai oletteko jo. Ja onko mitään niinku omia näkökulmia näihin, onko tietoa? Mielellään näistä näistä Lesliiton merkkaamista haluaisin tietää, koska niinku, siitä ei hirveästi ole keskustelua suomen kielellä. Muutama kalma löytyy englanniksi kyllä ja se alkaa olla aika suosittuakin. Toivottavasti tästä tulee suosittu kanava myös, että jos mä nyt yskin koko video, niin ehkä tästä tulee parempi ja parempi. Mä yritän saada vähän. Mun mielestä viimeksi oli laatu vähän huono videossa, ehkä on nytkin ja nuo valot ja kaikki tää asetelma. Mutta kyllä pikkuhiljaa saadaan paremmaksi ja toivottavasti niinku pystytte seuraamaan. Ja kiitos kaikille tosiaan, jotka on jakanut videoita, tilannut kanavaa ja tykännyt videoista. Näitä on tosi kiva silloin tehdäkin. Saa hyvää palautetta. Joo, tosiaan ensi kerralla mennään enemmänkin sitten suoraan näihin Lesliiton merkkaimiin. Mitä näitä tehdään? Mikä on lainsäädäntö? Kuinka nämä toimii? Tällaista. Mennään tarkemmin siihen aiheeseen. Toivottavasti tästä varustusjutusta oli jotain hyötyä myös, mutta niin kuin ampumaharrastuksen aloittaminen ei vaadi paljon. Se on susta itsestään kiinni, mitä sä haluat tehdä ja paljonko sä haluat siihen laittaa rahaa. Jos et ole ihan varma, niin suosittelisin käymään ampumassa jossain, testata minkälaista se on. Onko se kiva? Ja siitä sitten ehkä saa vähän paremman niinku, fiiliksen, että haluaako sitä lähteä pitkälle viemään. Ruutiasepuolella ainut huolepuoli, minkä mä keksin, on se, että se on aika pirun kallista touhua. Sen takia mä päädyin näihin. On noita ruutiaseita kyllä omistanut, ei ole siitä kiinni ja ampunut paljon. Mutta nämä on tosi hyvä, edullinen vaihtoehto ampumiseen. Mut joo, toivottavasti oli kiva tää video teille ja laittakaa kommentteja mitä tykkäätte. Itse tykkään tehdä näitä. Niin kuin mä sanoin, mä vedän nää ykkösen läpi. Meni syteitä ja saveen, että katsotaan mikä on palaute. Mutta joo, kiitos kaikille ihan älyttömästi. Ensi viikolla tulee seuraava video. Se tulee pelkästään Lesliiton jutuista. Katsotaan tarkemmin nämä hommat läpi. Kiitos kaikille ihan älyttömästi, jos jaksoit katsoa loppuun asti. Ja jakakaa videota, pistäkää kommentteja, hommataan porukkaa tähän ympärille, saadaan tää homma rullaamaan. Ja paljon samanmielistä porukkaa ja kiinnostuneita tästä aiheesta toivottavasti löytyy. Kiitos kaikille ihan älyttömästi. Se on moikka moi.